Hashtag coachin kohtaus. Nyt ollaan asian ytimessä. Terve Mika. Terve. Nyt. Niin, kausi alkaa ulkona yleisurheilua. Mitkä sun fiilikset näin? Mikä tänne on lauantai, ilta, niin, yö? Vaikka ajankohta on hiukan poikkeuksellinen meille suomalaisille varsinkin, kun on nyt kysymyksessä siis jenkkikisa, niin on se hienoa, että päästään ulkorata kisaa vetämään. Joo, tässä halvikisoja ei ole vedetty ihan tarpeeksi. Niin, ja olympiavuosi. Miten luulet, että se näkyy tuloksissa jo näin alkukaudesta? No, kyllä mä luulen, että perinteisesti nyt kun me ollaan, tämä alkaa siis Yhdysvalloista tämä meidän nämä lähetykset, ja Jenkeissähän on kausi jo niin kuin käytännössä vauhdissa, että siellä varmaan tehdään jo kovia tuloksia. Veikkaan, että näkyy kovina tuloksina jo alkukaudesta. Tai sanotaan näin, että kovempina kuin aikaisempina kesänä. Niin, se on. Jenkeissä kuitenkin yleisurheilu erittäin kova juttu, erityisesti olympiavuosina, ja siellä olympiavoittajat ja olympiamenestyjät ovat tosi kovia staroja, ja se näkyy aina vähintäänkin olympiavuonna, että siellä tulee semmoinen piikki siihen tuloskuntoon, koska olympialaisessa halutaan menestyä. Kyllä, ja jenkit on niin kuin, ne on, siis jos ajatellaan vaikka suomalaisia meidän yleisurheilta, niin meidän niin kuin moni tähtää niin kuin yhteen kuntopiikkiin tai siihen, että meillä on arvokisoissa ollaan kunnossa, mutta jos katsoo vaikka yhdysvaltalaisia urheilijoita, niin aika moni on kunnossa toukokuusta, huhtikuusta, syys-lokakuuhun asti jopa. Kyllä, ja se tulee itse asiassa hyvin pitkälle siitä, että kun mietitään, että miten ne on jo kolitsissa yliopistoaikana urheillut, niin siellä käytännössä katsoen ei ole olemassa keväällä mitään harjoitusjaksoa, vaan vedetään hallikisat, sen jälkeen hyvin nopealla muutamalla harjoituksella ja siirrytään ulkorataan ja sitten alkaa tulee erilaisia yliopistokisoja. Ja ne yliopistokisat tarkoittaa myös sitten ei yliopistourheilijalle sitä mahdollisuutta kilpailla, koska siellä on sitten mahdollisuus kilpailla ja se kilpailurulianssi, mikä on opittu yliopistossa, se jatkuu sitten myös yliopiston jälkeen, eli silloin kun siirrytään ammattilaiseksi. Joo, kyllä, näin on. Eli on opittu olemaan kunnossa tavallaan puoli vuotta, eli läpi sen koko kevään ja kesän. Ja osalle tietysti tulee niitä, että notkahduksia, että sitten ei kesällä enää kuljekaan, kun keväällä on pankit tyhjennetty. Mutta meillä mun mielestä meidän yleisurheiluajattelussa ollaan liikaa sitä, että ollaan niinku yhden piikin varassa. Aivan totta. Mun mielestä pitäisi, esimerkiksi puhutaan vaikka juoksumatkoista, puhutaan vaikka keskimatkoista, niin se vauhti pitäisi säilyttää. Ingebrigtsenit on hyvä esimerkki siitä, miten he treenaavat, kun tutustuin heidän treeniin tai luin siitä, miten he treenaa. Ne pitää koko ajan sen kovan vauhdin niin, että sinne ei tule hirveätä käppiä, että se joudut tekemään hirveän työn, että sä pääset niinku vauhtiin keväällä. Vaan se on koko ajan kova, hyvä vauhti päällä talvella, että se kilpailukunto on hyvin lähellä koko ajan. Kyllä, tämä on semmoinen asia, että pitäisi olla kumminkin ympäri vuoden suorituskyky sillä tasolla ja se kilpailu tavallaan niin kuin kilpailutuntuma, että pystyisi tavallaan juoksemaan kilpaa tai kilpailemaan eri lajissa, missä sitten onkaan, niin ympäri vuoden. Ei välttämättä niin kovia tuloksia koko vuoden, mutta hyvin lähellä sitä kuitenkin. Joo, kyllä mä oon samaa mieltä, että meillä niin kuin monesti se kausi alkaa liian myöhään, että kun me puhutaan, että juhannuksena aloitetaan kausi ja sitten oltaisiin heinäkuun puolessa välissä kunnossa. Niin sitten lähdetään juhannuksena treenaamaan. Ensin ei olla kunnossa, sitten pitäisikin lähteä taas ilmoitettua, että mä lähden nyt treenaamaan, että mä oon sitten kunnossa elokuussa. No milloin siinä ehtii olla sitten kunnossa ylipäätään? Niin, ehkä se pitäisi sitten treenata treeniaikana ja kesällä ja keväällä kilpailla ja sitä kautta niin kuin tulla se kunto. En sano, etteikö se jollain toimisikin. Se jo toimii jollakin, mutta tämä on nyt yleishuomio. Kyllä, mielestä. Kyllä. Joo. On ihan samaa mieltä. Mutta hei, otetaan nopea poiminta. Mä yritän tässä saada nimittäin tämän vielä ennen kuin meidän lähetys alkaa niin tuonne eetteriin. Meillä on 10 minuuttia. No niin, on meillä. Joo. Hei, pari nostoa. Mitä kannattaa seurata lähetyksessä? Mitä sun mielestä 1-2 semmoista nostoo, no, urheilija tai lajia? No kyllä mä tietysti naisten satasin aidat. Siellä on maailmantilaston kärkinainen 12.32. Muun muassa se on yksi, joka meitä suomalaisia tietysti kiinnostaa. Se on yksi pointti. Sitten siellä on Lailsin veljekset. Molemmat on mun mielestä mukana tänään. Kyllä. Ja keskimatkat kyllä 8 ja 5 tonnia. Sekä naisilla että miehillä. Nämä ehkä näin. Ja tietysti siellä on miesten keihäs, että katsotaan miten siinä. Siellä on muun muassa maailmanmestarit mukana. Vetter haasto tänään aika hyvin, heitti 91.50, että katsotaan, päästäänkö edes 10 metrin säteelle. No juuri näin. Ja
radalla tullaan menen kovaa, se on ihan varma homma. Ja Christian Taylor, kolmiloikka. Niin, aivan. Joo. Mielenkiintoista katsoa, joo, että mikä on hänen kauden avaus. Joo, kyllä. Hei, kohta mennään. Joo, kohta mennään. No niin, moro. Nyt mennään.